Terve! Pikakurssi on vissiin ryhmässä epäselvää, mikä on printti, mikä on canvas-printti, mikä on canvas, millaisia taidepapereita, kaiken näköistä mielenkiintoista. Mä koitan olla lyhyt sananen, mutta siinä on kieltämättä ongelma, koska mä oon tarinankertoja mummo. Elikkä kaikkea voi maalata. Tää on kovalevyn takaosa. Tää on etuosa. Vaatii kessomisen. Puuta. Tää on nyt sattumoisin leikkuulauta, mutta tähänkin voisi maalata tammia, saarni. Sitten on ohkaisia ja kapeita aneerilevyjä, mihin voi maalata. Kaikki ne vaatii käsittelyn alle, koska puu imee. Sitten canvas. Tässä on vuoden nakki. Canvas. 4 senttiä reuna. Muista aina kun maalaat, niin vedä yksivärinen reuna akryylillä tai maalaa niin, että se maalaus jatkuu yli reunoja. Oli näin päin oikein. Näin täältä. Mä oon tehnyt vuonna 2008, minkä mä tein 6 vai 7, kun mä oon kerännyt canvaksia. Menee uusiksi tämäkin. Sitten se on se keskeltä. Otat 1/3 tänne tulee kunnon vajeri. Ei keskellä. Ei tänne ylös niin kuin tässä on, vaan 1/3. Siis siellä on paksu, varmaan mäntykehys. Voi olla tommosena tai senkin voi vielä kehystää. Esimerkiksi semmoiseen kelluvaan kehykseen, että se tavallaan hiukan uppoo sinne. No sitten on paperit. Niitä on erilaisia. Niin tunne ne kamat, millä sä teet. Koska vesiväri vaatii ehkä toisenmoisen paperi, mikä kestää monta kerrosta. Joku öljypaperi on erilaista, akryyli erilaista, on mixed media, mikä on monelle eri jutulle. Mutta sitten jos sulla on esimerkiksi mixed media paperi, niin en suosittele öljyä päälle, koska se tekee tämmöistä kuprua. Sitten siinä onkin homma, että sen saa suoraksi. Ja toi canvas on siis niin, että se on yleensä puuvilla tai sitten se on pellava pohja. Pellava on sitä järjettömän kallista, mihin sen voi nitoa kiilakehykseen kiinni. Mut joo, se mun pointti oli se, että printti, canvas printti, aito maalaus ei ehkä ole selvää ihmisille. Eli tää oli nyt aito canvakselle, aito maalaus akryyleille, vuonna nakki menee uusiksi. Sitten on öljypaperi, aito maalaus, mistä puuttuu vernissa. Eli siis se, että öljymaalaus kestää kuivua tosi kauan ja se vaatii sen vernissan. Eli siihen saa matta tai satiini tai kiiltävän, mutta se pitää sen, että se säilyy kauan. Jos sulla on maalit semmosia, että niissä on se, että ne kestää aikaa, koska niissä on eri määrä pigmenttejä. Toi oli siis öljypaperille, mistä puuttuu vernissa. Tässä mun piti näyttää. Niin. Tässä on yksi aito ilmavernissausta edelleen öljypaperille ja kokonaan öljy. Usein on, että se mixed media, niin sä voit laittaa sen öljy päällimmäiseksi, mutta
se saattaa tehdä sen kupruvaikutuksen, paitsi että jos sulla on se kanvas, mikä on paksumpi, missä on puu takana. Kaikki voi kehystää. Ikinä öljymaalaukseen niin ei tule lasia eikä pleksiä päälle, siis kiinni, koska se ei tavallaan kuivu samalla lailla kuin akryyli. Akryyli haihtuu siitä pinnasta, kuivuu, ilma kuivuu. Mutta sitten taas öljy vaatii aikaa. Se, mikähän se sana on suomeksi. Mä oon käynyt siis muutamia jenkkien ja muiden sivustoja, taidekursseja ja tutkinut ihan ilmais juttuja tuolta tuubista. En ole siis käynyt apukkiin. On viittavailla valmis puuartesaani. Mut joo, kaikki niinku vaatii eri jutut. Tommosen öljyväriprintinkin, on se sitten kanvakselle eli sille kankaalle, valokuva ja sitten tulostetaan siihen kanvakselle printti tai tulostetaan paperille printti, yleensä taidepaperille. Niitä voi tulostaa 10 tai 1000. 10 on vielä aika semmoinen erikoinen, aika yksityinen ja sen voi merkitä sinne alle kynällä. Näitä on vaan tehty 10. Taiteilijalla on aina oikeus ottaa ja muuttaa sitä juttua, muuttaa jotakin, ottaa lisää printtejä, jos se haluaa. Tai että pitää se siinä, että hei, näitä on vaan 10 ja that's it. Sitten jos on semmoinen koristeltu printti, niin se tarkoittaa sitä, että sulla on esimerkiksi se kanvasmaalaus, mistä otetaan kanvakselle printti. Eli siis tämmöiselle paksulle se kuvatuloste. Ja sit sä otat sen sudin ja sä vedät muutaman vedon siihen päälle, vaikka se on printattu siihen, painettu siihen kanvakselle, niin muutaman öljy- tai akryyli siveltimen vedon, jolloin sä oot tai mitä vaan, se sitten onkin, sä oot koristellut sen. Ja se hinta on enemmän. Ja siis ne pohjat, millä maalataan, maalit, millä maalataan, niin ne määrää usein hinnan. Mutta siis se on hidasta vääntää öljymaalausta, koska jos sä sössit, niin sit sä ootat, että se kuivuu siinä alkuvaiheessa. Tekniikoita on monia, mutta kuuntele sitä, mikä tuntuu, että on sun se paras. Että sun pitää tuntea itsesi. Mä tykkään itse sählätä ja opetella montaa eri tekniikkaa, koska on monessa asiassa. Mä oon vaan niin innostunut ja kiinnostunut monista, mutta joku, minkä mä katon näissä, niin on aina paljon väriä mulla. Vanhoja juttuja ja täysin moderneja juttuja. Mutta ei sitä kukaan määrää, että mitä sä luot ja miten sä luot. Se on aina prosessi sekin. Mutta siis printti. Ja ainut printti, mikä mulla on tässä paperille, ei kanvakselle, mihin voisi myöskin painaa, niin on painettu. Tää ketuttaa. Alkuperäinen ja printti. A4 printti. Nämä reunat voi ottaa myöskin niin, että täällä on leveämpi reunus tai ilmareunusta. Mutta tavoite on se, että se on sit ikuisesti paperina. Canvas-printtiin tulee aina käsittely. Paperiprintti tulee yleensä kehyksiin, lasi tai pleksi päälle. Sitä varten paperi kastuu, pölyntyy, kärsii, jos se on vaan niin. Se ei voi olla näin missään. Öljymaalaus voi olla. Akryylikin voi olla. Mutta tosin siihenkin kannattaa ehkä laittaa se semmoinen
jonkunnäköinen vernissa päällä. Se on silloin. Sä voit pyyhkiä ne pölyt akryylimaalauksesta jopa kosteella. Ja samaten niin kuin kaikki lyijykynä. Mikä se on tää? No niitä on miljoona eri. Kaikki on eri jutut. Ja kaikilla on oma maku. Ja me ei voida riidellä siitä. Ammatti, siis tarkoitan ankki, kuvataiteilijoilla on mielenkiintoiset storit, millä puhutaan mistäkin. Mä en tiedä, opettaako koulut sitä, että miten sä myyt taidettas. Mutta aina voi parantaa ja tehdä ja parantaa ja tehdä. Ja miettiä, että sulla on ehkä 4 tai 5 päivää viikosta se taidehattu. Jos ajatellaan, että viikko on 7 päivää ja 2 päivää yrittäjän hattu. Se, että sä oot oikeasti se oman elämäsi toimitusjohtaja hattu päässä. Mutta mä en tykkää, pääsin tykkäämään välillä sit kun mä oon tosi pahalla päällä. Tämä X-sukupolven mummo meininki saattaa olla, niin silloin mä tykkään vähän riidelläkin. Mistäkin mä oon kaikkien kanssa eri mieltä. That's it. Mut joo, niin kysy aina, että miksi. Itseltäs. Miksi? Kysy miksi taiteilijalta. Kysy miksi myyt. Kysy miksi haluat ostaa. Miksi, miksi ja miksi. Se on kiva sana. Se on rankka sana. Mun se miksi, mitä mä teen, minkä takia, kuka mä olen, se on mulle ihan selkeä. Tässä on äärimmäisen kaunis maalaus. Mä kuulin niin, että tää ei ole mun. Ja tää on 300 grammasta vesiväripaperia. Tää on vesiväreä. Jos ette älyä, niin tässä on yksisarvinen. Ja täällä on selkeästi siivekäs keijupoika, mikä ratsastaa sillä. Mä kehystän, että mä luovun tästä 200 eurolla. Ja by the way, tää on oikeesti 3-vuotiaan maalaama. Et semmoista. Take care, love you.